Onko täällä paljon sellaisia, jotka ei ole ikinä käynyt raveissa? No niin, eli voidaan ihan peruskoulutuksesta lähteä, kun päästään paikan päälle tai jo tässä matkallakin. Eli tää on joka tiistai, bussi lähtee 17.30 tosta mistä nytkin. Atro Vuolle meidät kuljettaa, kiitos siitä. Ja sitten palautetaan tuohon Mallashovi-ravintolaan, joka on tossa tämän Plevnan vieressä. Tossa Satakunnan kadulla me ajetaan ihan just sen ohi. Eli siihen palautetaan kello 21 noin suunnilleen. Eli sovitaan näin, että kun viimeinen lähtö on pelattu, niin bussi lähtee heti. Eli tulkaa heti, kun viimeinen lähtö on katsottu loppuun, niin takas tänne bussille, niin pääsette takaisinkin päin. Morjes ja kiitoksia vaan kutsusta ja täytyy kiittää oikeastaan Jumalaakin, että tänne Tampereelle pääsi. Onhan tää jäätävän hieno mesta. Tänne ajaa hiukan reilu 2 tuntia ja takaisin Turkuun tuleekin 45 minuutissa. Kertoo vähän mikä vauhti täältä on pois päästä. Mun henkilökohtainen suosikki on toi kaksari, enpä tiedä mistä, mutta tykkäänpä vaan pelata sitä. Siinähän on tarkoitus veikata se hevonen, kuka voittaa ja kuka tulee toiseksi, kuitenkin siten, että järjestyksellä ei ole väliä. Eli jos te olette veikannut hevosta numero 3 voittajaksi ja se saapuukin kakkoseksi ja teillä on se toinenkin oikein, niin voittoahan sieltä luukulta voi lähteä tavoittelemaan. Tuolla yläosassa on lähtö, siihen aina merkitään mikä lähdön numero on. Se menee 1–12, mutta kuten kerrottu 1–10 mennään tänään. Sä voit aina jakaa sitä, niin näkee hiukan mallia. Mä kerron ihan oikeesti millä tallistettunossa kaikki on voitolla. Ja sitten vielä siinä on, tuutte kohta näkemään kun Sami on jakanut 1, 2, 3, 4. Nämä on vähän semmoista professionaali juttua. Mä ainakin suosittelen ensikertaisille, vetäkää 1 veto per lappu. Siihen on ihan turha ruveta ahnehtimaan. Nämä laput ei varmasti lopu. Niitä painetaan miljoonia ja taas miljoonia. Tää on nimittäin kohtuullinen bisnes. Tää hevosten veikkaaminen, ne vaihtoi viime vuonna 27 miljoonaa ja tänä vuonna ei taatusti sitä penniäkään jäädä. Noi pelimuodot on tietysti syytä tietää. Siellä lukee kohta pelimuoto V niin kuin voittaja. Tarkoittaa sitä, että siinä pelissä veikkaatte vaan ja ainoastaan voittajaa. Te voitte samaan lähtöön pelata useamminkin voittajaehdokkaan, mikäli haluatte. Se tietysti aina nostaa sitä panosta, mä pääsen kohta siihen. Sitten on PD, se tarkoittaa Finska-päivän duo. Sitten on S, se on sijapeli. Se on vähän semmonen tyttöjen peli, se sijapeli, että siinä riittää kun teidän veikkaama hevonen tulee 1–3 välillä. Mut siinä myöskin noi kertoimet ovat aika paljon pienempiä. Sitten on VS, sitä en tiedä tänä päivänäkään mikä se on, mutta se kuulostaa masentavalta. Mut KP ei sitä tee, eli se on se 2. No niin, siinä nopea pikakurssi, eli näistä pelimuodoista ja sen sellaisista. Ja tosiaan tästä käsiohjelmasta sit voidaan tulla paikan päällä tarkemmin tutustua, jos teitä kiinnostaa nämä kaikki numerot ja nimet, mitä kaikkea täällä käsiohjelmassa hevosten kohdalla lukee, niin tulkaa ihan rohkeasti kysymään, me annamme vastauksia. Ja tosiaan pelimuodoista vielä sen verran, että päivän duo on tämä 1 pelimuoto. Ne ovat tänään lähdöt 6 ja 7. Onko ne muuten Teivos aina 6 ja 7? Muuallakin aina. Ai ne on aina 6 ja 7. No niin, hyvä, minäkin opin tässä kaikenlaista. Eli siinä veikataan 2 peräkkäisen lähdön voittajaa. Tosiaan kaksari oli tämä, minkä Jetro jo teille suomensi, ja sitä voi pelata siis joka lähdössä. Sitten on aina tämä V4, missä pitää tietää 4 peräkkäisen lähdön voittajat, ja se on 6 lähdöstä alkaen. 4, 5, 6, 7 lähdöt aina tuolla Teivossa. Armeija tyyliin sinne ravintolan tiloihin ja me näytämme teille paikkanne missä ollaan. Ja palataan siellä sitten tosiaan ensimmäinen lähtö siis kello 18, eli hyvinkin pian. Ja tulkaa ihan rohkeasti minulta tai Jetrolta tai Niinalta kysymään sitten, jos teillä on esimerkiksi epäselvyyksiä sen kupongin täyttämisessä, tai sitten jos haluatte näitä legendaarisia vihjeitä, joilla enempi vähempi on hävitty itse kukin. Mutta vielä kerran tervetuloa. Joka tiistai siis tämä samainen ravibussi teidät ilmaiseksi kuljettaa ja ilmaiseksi sisään, ja tarjoamme 1 karhun oluenkin vielä, joten tehdään tästä perinne ja jutellaan lisää tuolla paikan päällä. Nyt saavutaan juurikin Teivoon. Tämähän menee hienosti tällä jalalla. Aika jäätävän näköistä ollut. Onko kova? Onko kova? Tää on mun eka kerta. Toi on Kanada, se on mitä? Hyniä. Hyniä.
Rinnalla on yksi Niemen Vapori, joka nyt toiseksi. Seuraavana tulee 5 Sirkan Sakari. 150 metriä matkaa maaliin ja 4 räjähdys. On vailla uhkaajia. Räjähdys on käynyt paikalla 201. Niemen Vapori loukkaanut 5 Sirkan Sakari. Kolmas 2 Sakari voiton vie 4 räjähdys ja Veivainen. Se oli eletön voitto, onneksi olkoon. Kiitos. Voittajalle tilausliikenne Atro Vuolteen lahjoittama loimi Teivo Ruusoke sekä voittajan omistajalle Teivon pokaali onnittelemassa ja palkitsemassa tänään ensimmäistä kertaa Teivon ravibussiaan isännöivä Sami Hintsanen. Lisäksi Turun ravibussin isäntä Jetro Rustet sekä Hintsasen ravibussilla tänään Teivoon matkanneita. Tämän viikon tiistaista alkaen Tartun mikkiin -ohjelmasta tuttu muusikko ja näyttelijä Sami Hintsanen tulee omalla bussillaan ainakin loppuvuoden ajan Teivon tiistai-raveihin. Nyt sinulla on mahdollisuus olla tässä bussissa mukana ja vieläpä ilmaiseksi. Tämä ilmainen paketti sisältää muun muassa kyydityksen tulomatkalla Karhuoluen käsiohjelman ja sisäänpääsyn ravintolakatsomoon. Varmista paikkasi heti. Lisätiedot ja ilmoittautumiset osoitteessa www.teivo.fi. Sami Hintsastakin tiistaisin kuljettava Tampereen seudulla toimiva tilausliikenne Atro Vuole Oy tarjoaa teille joustavaa matkustusmukavuutta Pirkanmaan uusimmilla ja monipuolisimmilla tilausliikennekalustolla. Katso lisää www.atrovuole.fi. Sami Hintsasen ravibussi on tosiaan ensimmäistä kertaa saapunut Teivoon tänään. Sami, mikä on ensinnäkin sinun ravitausta? No aika vähäinen. Kyllä toki mä oon innokas pelaamaan vähän kaikenlaista, että on jonkin verran tullut pelattua, mutta raveja ehkä mä oon paikan päällä, häpeä tunnustaa, mutta käynyt ihan vaan muutamia kertoja, mutta tästä eteenpäin on täällä joka tiistai. Miksi lähdit mukaan tähän hankkeeseen? No ihan kiinnostuksesta. Tämän muusikkonäyttelijällä harvemmin tiistai-iltaisin on muita töitä, niin ajattelin, että no mikäs tässä, käydään tutustumassa uusiin kohteisiin, joihin voin tuhlata rahan. Sitten on mainospuheen paikka. Miksi lähteä sinun ravibussin matkaan? Ilmainen kuljetus, ilmainen olut siinä matkalla ja ilmaisia pelivihjeitä. Pelivihjeitä saa tietysti monesta suunnasta, että ne ei ehkä ole se vetonaula, mutta ilmainen kuljetus ja mukavia ihmisiä seurassa ja annetaan vähän raviopastusta sitten niille, jotka haluaa enemmän syventyä pelaamiseen, mutta siisti sisätila, missä istua, syödä ja juoda, että vaikka ei pelaisi, niin voi tulla muuten vaan viettämään aikaa. Miten väki on viihtynyt tänään? No käsittääkseni nyt ihan hyvin. Tuossa jo pikkusen tuuleteltiin kaksarin kiinni saantiakin, en minä, mutta 11 väestä. Toivotaan, että sana kiirii ja väkeä saadaan paljon paikalle. Okei, kiitoksia ja tsemppiä jatkoon. Kiitos, kiitos.